No niin, nyt mä kysyn sinulta, joka istut siinä pöydän toisella puolella. Kumpi on parempi, Deadpool vai Venom? Mutta ei ole pakko heti vastata. Mieti pari sekuntia. Deadpool vai Venom? No, Venomilla ei ole kyllä semmoista huumorintajua kuin Deadpoolilla. Ehkä mä sanon Deadpool. Se on oikeasti hyvä. Se on ihan pirun hyvä. Deadpool. Oikein hyvä vastaus. Tälle pitää kyllä kippis koolla, vaikka täällä ei ole mitään. Kippis koolla. Hyvä, niin. Kippis. Munkin puolesta. Kippis. Lonks. Sitten saanko mä vastata mä kysyn nyt kysymyksen, mä en edes kysy, että kysy, mä kysyn kysymyksen. Oliko Deadpool 1 vai 2 parempi? Se on sun vuoro vastata. Niin vastaapa nyt. Vai et kysy? Tämä on mielenkiintoista. Se vaan niin kysytään niin näin. No, vastataan. Ykkönen vai kakkonen? Kyllä mä sanon, että ykkönen oli kyllä paras. Se oli niinku bueno. Se oli aivan mestariteos. Mutta kakkonen tulee hyvänä kakkosena nimensä mukaan. Niin kuin tykkään varmaan, niin kuin varmaan olet katsellut, niin mulla on tämmöinen, mikähän tämä nyt on, Deadpoolin hattu tai lippis. Mutta joo, mutta miksi sä tämmöiseen aiheeseen menit? Niin aiheeseen. Ai minä menin aiheeseen. Kyllä se oli kuule sinun on koko keskustelun aloittaminen. Älä laita mun syy. Älä perkule laita mun syy. Mutta vaikka tämä aihe on kyllä oikein hyvä. Ja hyvä, kun tätä patterejuoraa samalla, niin rupeaa virtaa, kato, tulehan niin kuin vai mitä? Vai mitä itse olet mieltä? Myönnetään, että alustava idea oli minun. Mutta periaatteessa olet kyllä asian ytimessä, tiedätkö, silleen, että näin tulee ne uusia ideoita, kato niin kuin näin ja näin, ja ne tiedätkö vuorovaikutella. Se on se tässä oikein se ydin. Ja Deadpool oikeasti on hyvä aina aiheen valinta. Tiedätkö, niin kuin puheenaihe, se on aina hyvä. Koska se on ikuinen tappu, että kumpi on parempi, Batman vai Deadpool vai... Mikä tämä nyt yksi oli, tämä sininen heppu? Venom vai Deadpool? Tämä on niin aina tämmöisiä, niin kuin, mistä aina kisataan, että eikö tämä ole oikein hyvä? Tämä on ihan paska. Eikö toi ihan paska? Eikö tämmöisiä? Oot niin asiaa ytimessä kyllä, että mikä sitten puhuttaisiin. Ja niin kuin sanoit, että patteri kanssa, kun me ollaan nyt kumpikin niin yhden juotu, niin että on ihan nyt hyvä, että saa samalla vähän hörpätää näin ja niin kuin puhua niin kuin näistä vuorovaikutteista ja sun muista niin kuin aiheen valinta on oikein hyvä. Elokuva hahmot ja sarjahahmot ovat niin kuin, se on oikein hyvä. Niin mä kyllä niin kuin, on todella tiedätkö, samaa mieltä sun kanssa. No mitä te mieltä? No miten tuo nyt ottaa? Kyllä mä nyt aina aiheen keksin, mutta no. Tuo Deadpool on kyllä komia lakki, että ei siinä mitään. Että mulla ei ole kyllä mitään vastaa sanomista ja tämä tuo patteri, minkä mä äsken joi sun kanssa, niin se on kyllä viimeinen tällä päivällä. Mä oon tuo ensimmäinen, mutta no pitää ollakin yksi. Mutta oikeasti niin vuorovaikutteisuutta tämä on, niin kuin, että se niin koko ajan karttuu. Mutta se ei ole niin yksihän näitäkään tapuja ollenkaan. Niin, kyllä mä niin sanon, että tämä on ihan mukavaa sun kanssa puhua ja näin, kun molemmat tykätä asiasta ja se on kyllä totta, että se on niinku ikuinen sanataistelu ja sanakista siitä, että mikä on paras, että onko Deadpool vai Batman vai Venom.
niin jos näistä kolmesta, niin se on kyllä oikeasti, se on aina jota, tapella, että mikä on paras. Mutta, no mun mielestä Deadpool, sillä on niinku paras huumori ja semmoinen, niin yöttäkö vähän närästää, mutta no ei se mitään. Se ei muuta kuin lisää kahvia, mutta pitäisikö keittää kahvia? Mitä oot mieltä? Kieltämättä nyt puhut kyllä, kun nyt puhut enemmän kuin asiaa. Laitako kahvit tippuhan ja jatketaan näitä keskustelua vaikka joku toinen kerta. Eikö olisikin hyvä? Joo. Eikö se olisi käreen puristus? Noin. Kyllä se mulle sopii. Joo.